Miten on veto näin pois? Alan pikkuhiljaa olla loman tarpeessa. Niinhän me kaikki. Tuskaystäväni. Itsekin olen ollut tarpeessa parikymmentä vuotta. Siinä voisit lopettaa pikkuhiljaa sen suklaasiinsa. Mutta minä en voi. Se pitää minut pukkina. Tarvitsen makeaa. Et varmaan tiennytkään, että taivas ulkostettiin saatana. Enkeleitä laitettiin työeläkeputkeen. Työtahti kiristyy. Jos mä en kävis salilla, niin mä en jaksas. Mä en jaksas. Hyvä myöhemmäinen ystävä. Luuletko minä en tiedä, että olet fiktiohahmo? Olet saatana keksitty. Saatana keksitty. Ahapallisuuden ruumiillistuminen. Yritys myydä tarpeetonta tavaraa ihmisille, jotka eivät sitä tarvitse. Minäkö fiktiohahmo? Ei kuule anorektikko-ystäväni. Minä en ole fiktiohahmo. Jos joku tässä fiktiohahmo on, niin se olet kyllä sinä. Minä olen ihan luuta ja nahkaa. Toisin kuin sinä, parrakas proteiinipötkyä maiskutteleva John Lennonin näköinen henkiolento. Ei, minä tulen tänne pistämään sinut kuntoon. Sinun ei tarvitse olla läski. Mutta minä haluan olla pukki. Minä haluan tuoda iloa ihmisille. Sinä möhömahainen ystäväni. Sinun ei tarvitse olla pyylevä. En koskaan. Oletko sehonnut? Lapset ja lapsenmieliset uskovat minuun vielä. Ja nyt sinä meinaat paljastaa koko homman. Ei kuule onnistu. Mene sinä sinne pilviin podailemaan. Nyt nämä lähtevät. Ei. Sekin anorektikko.